No niin, terve kaikki ja tervetuloa taas Crash Passin pariin. Viime kerralla me siis pelattiin Crash Ballin läpi ja Polar Panicin ja tällä kertaa me vedetään Pogo Painteri ja Jungle Dash. Ja sitten sen jälkeen mä rupean tekemään näitä ihmeen timanttia kristallitehtäviä, nää on vähän vaikeampia. Tehdään niissä semmosia erikoisia juttuja. Mutta menemme nyt Pogo Painterin ensimmäisenä. Ja tää Pogo Painteri on siis tämmönen, tässä pitää hyppiä. No, kaikilla näillä ukolla on omat periaatteessa, niinku nämä hyppyt. Esimerkiksi täällä Crashilla on niinku tollanen hyppykeppi ja Briolla on se rakettireppu, millä se hyppi. Ja sitten tuolla Apinolla on, tuota mä en edes tiedä. Näitä on käynyt ihmeesti. Ja sitten tuolla Qualcongilla on vieterit, millä se hyppi. Ja tässä siis pitää tehdä omavärisiä laatteita, niin ympäri sitten ottaa aina laatikin, jotka tarkoista pisteitä. Näin just jo. Ja se totta kai, kenen on eniten pisteitä, niin voittaa. Nää punaiset kengät, ne on yli, näillä pääsee tosi nopeeta. Ne kannattaa aina ottaa. Ja tää on yli ärsyttävä, kun noi botit yrittää koko ajan tuhota sun jälkeen. No. Ui vittu. Tällä pitää laatikros. Ha! Tää ammuttiin kaksi kertaa putke. Siitä oi kyllä. Et hyppykengät. Tänne meidän nopeuskengät. Nyt lähdetään tuha tuolta, niin kuten mulkku saa, ei sitten saikissa. Nyt otetaan tuha tuolta, tuha, joo. Mä tarvin olla voittanut näitä hyviä. Tuosta laatikko. Sitten otetaan toi tulee noin, vähän väriä. Tuu laatikko vielä lähellä, niin olisi hyvä. Tuha tuolta ehtii, ja joo, 25. No niin, voitin näkö kirkkaasti. Jep, se oli eka rundi, nyt vaan tokaa rundia kehiin. Tuo niin himmelä on ääneen, toi ohjus on kuitenkin tulee töitä. Ehkä tällä ohjuksella on mahatautta jotain. No hengät tuolta, ei helvetti. Laatikkoja. Siellä on laatikko. Muoli ei helvetti. Värejä tarpeeksi paljon. Noin. Katsotaan näitä. Tuo tuolta. Noin. Helvetti. Helvetti. Toi tulee, sitten laoitaan vierään. Mikä säkä? Tuo Bri on yleensä aina tokana. Tää mä oon aika kirkkaasti taas. No mitä hätää ei vielä. Ei helvetti mä en ehkä ole tässä vaikka juttuun. Tuolta tuli. Se on kai hyvä nuori. Ja tuolta tommos, koska ei helvetti mä oon tässä. Siitä. No niin. Laatikoita. Hyvä siihen, mutta eteen tuli yksi. Voitan käskeen rommituksen, kun olisi 64. En tarvitse voittaa. Saanko vielä ton kauimman sen tuolta? No jaa. Crash wins. Niin, se oli toka rundi ja nyt vaan vika rundia sitten. 3, 2, 1, go! Kolmas ja viimeinen rundi. Yhden kun vaan mun takaperin tuolla vaikka se ei tees kato sinne suuntaan. Laatikkoja mihinä? Siinä. Ei helvetti! Onneksi mä sain ton yhteen. Kengät. Mä rohmoon kaikki kengät, niin noi potit ei saa yhtään kenkiä.
Kaikki on minun. Laatikoita, vittu mä kaikki näitä haukat. Tänäkin kukaan on kuollut vähän. Ei, ei, kyllä. Hienoa, karhu mun molemmat laatikot. Nuoli. Sitten laatikko, nuoli. Kengät. Ei helvet toi rommo. Mitä toi on duunaa? Voi helvet. Pakkunat toi laatikko vielä. Kyllä. No niin, se olisiko siinä. Pokaali tästä. Jotenka. Seuraavaksi sitten vedetään. Oliko se Jungle Bash? Mun mielestä. Joo. Mun mielestä oli tuon nimin. Jep, Jungle Bash sitten seuraavaksi. No niin. Tää on ehkä paras pelimuoto ainakin mun mielestä. Tässä yritetään tappaa toisin. Kiva. Three, two, one, go! Helvet, minä näppä. Eli joo. Tämä näppä, mikä mistä tätä on laatikko? Minkä näppä on mä laittanut sun laatikko? Voi helvetti! Okei, jostain syystä. Tästä ei kyllä tuntuu vittu yhtään mitään. Pitääks mun voittaa niinku spinnaamalla tää? Voitetaan sit se näin. Ja lyhyt 50 kuolee. Näin, voitko siellä? Helvetti, mistäköhän näppäimistä tää ottaa ton laatikon? Mä tiedän, että se on ympyrä, mutta... On 14 on ympyrä, eikö mitä... Mitä vittua, eikö mitä ottaisi tosta? Mä oon päätänyt sen tohon X-hän. Helvetti. On epäreilua. Hello. Sinne meni apina. No niin! Nyt mä löysin sen oikeen näppään. Ui helvetti. Sieltä teidän tein iskaa. Ei helvetti! Tappakko, tappa se! Tänne! Yes! Crash wins. No niin! Kyllä se oli siinä sees. Miksi se äsken ottanut? Mä aina vaikka sitä kuinka monta kertaa. Oli se siinä sees. Ui saa. Sinne meni apina. Rilla ruuan sen nimi siis. Ja sinne kyllä. No on yli, tuolla on hyvää HP. Helvetti. Noin, sitten vielä mä vastaan toi. Tuolla. Ja vielä yksi isku, mä pyörän sieltä. Oi! Siellä! Eikä ollu ees vaikia! No niin. Se oli sitten Jungle Bash. No niin, ja...
Nyt mun mielestä me päästään... Joo, me päästään nyt loppuvastukseen. Tässä Warp Roomissa. Joo. Ainakin mä seivaan tähän kohtaan. Joo, ja sit... Juu. Kyllä. Elikkä... Jep. Tää episodi on nyt taas tässä näin, ja... Seuraavassa episodissa, kolmas episodissa, mä vedetään Papukummelin. Ja sitten jos... Jos siinä ei nyt kauaa mene, niin sen lisäksi mä voisin vetää vaikka Jungle päässä timantin ja ton kristalli. Mutta tää oli Crash Bash episode 2. Ja jep, seuraavassa videossa taas nähdään, mikä video nyt lienääkään, Resident Evil 2. Tai sitten joku ihan muu video. Mutta Blitz Dyson sanoo terve ja kiva kun katsoit ja... Morjesta!